kattoo heittää. No etkö ne mölyhyn siihen kyllä joutuneen. Ja tsekkaa vähän se, että se puhuu osaa. Juu. Mä poltin sut. Juu. Meikä pölli. Näppä yksi. Alo. Näppä jäi. Mieti yks. Jätään sulle savu tähän CT:seen. Nousee kohta sekendis. Kaks sekendis. Yks on tää lopulta se tai... Yks vielä tää lopulta tai... Ei vittu mikä Eissi! Tero on ihan sekaan. Ei mitään infoa, sitä en kuulu mitään. Jikketti koittaa sillä huueella vähän infoa, että Tero vaan painaa menee. Mä olin vähän keskittynyt, sori. Ai vähän. Mut hei, me voitettiin. Ja vielä infoa.